Ne, jotka on vihkiytynyt energioihin ja korkeampiin rituaaleihin, niin on varmasti osannut oikealla tavalla ylläpitää tämän paikan energiaa ja käyttää niin kuin laajemminkin hyödyksi. Täällä nyt oli tämmönen pikku talo, mikä oli tuossa matkan varrella, niin tultiin nyt tänne katselemaan. Me ollaan matkalla Glastonburyin ja pysähdyttiin jossain matkan varrella. Tää on keskiaikainen paikka. Ja nyt me ollaan täällä ruusupuutarhassa. Tämän päivän tosiaan niin päämäärä on nyt se Glastonbury ja hengailu siellä ympäristössä. Katsotaan sitten mitä sieltä löytyy. Tällaiset paikat missä käy niin missä on vanha historia ja isot rakennukset, niin yleensä ne on ollut joidenkin semmoista, jotka on vähän tiennyt, mihin tämmöiset paikat kannattaa rakentaa. Ja todennäköisesti jos alkaisi tutkia tarkemmin, niin tässäkin on joku piste, joku portaali, joku pienempi leilinja. Kyllä ne keskiajalla rakennettiin aina merkittäviin paikkoihin ja välttämättä aina ei ollut tarkoitusperä hyvä, vaan tarkoitus oli saada se voima ja energia itselle ja käyttää sitä valtaa sen energian avulla. Mutta ainakin täällä ruusupuutarhassa tuntuu ihana hyvä energia ja saadaan nauttia näistä ruusuista. Nyt me ollaan Glastonburyssa. Ensivaikutelma on ikävä kyllä Oulun joulu. Että taas tämmönen paikka. Näitä paikkoja on maailmalla vaikka kuinka paljon. Tavallaan jäljitellään kaikkea sitä ehkä ennen on ollut, mikä ennen on ollut pyhää. Toki täällä varmaan on paljon semmosia oikeita etsijöitä, mutta katukuvasta näkee, että jälleen kerran yhdistetään asioita henkisyyteen, mitkä ei henkisyyteen kuulu. Mutta me tankataan nyt tässä vähän ja aloitetaan meidän kierros ilmeisesti täältä Kluostarista tai Abbystä, mikä on tässä lähellä, ja sen jälkeen mennään Tooripukkulalle. Palataan asiaan. Täällä on nämä Glastonburyn Abbyn rauniot ja tässä on se hauta, missä päätetään, että King Arthur on haudattu tänne. Hän näköinen kai se on joskus ollut. Nyt me tutustuttiin tähän Ladies Chapeliin ja kierreltiin näissä raunioissa jonkun aikaa. Tuolla alhaalla todellakin on semmoinen kappeli, jonka kohdalla tuli kaiken näköisiä vähän sekavaisia kuvia varmaan monen vuosisadan ajalta. Paljon tähänkin paikkaan liittyy
ollaan niin kuin semmoinen oikea pakanuus, jos niin voi sanoa. Eli kaiken näköiset uhritoimitukset ja jopa veren vuodattaminen, semmoisia kuvia tuli. Et se on tavallaan sekoittunut se energia eri vuosisatojen aikana, että vaikea saada, ainakin mun oli vaikea saada kiinni niin kuin mistään alkuperäisestä energiasta. Paitsi sitten kun tultiin tähän, tässä on tämmöinen toivomuslähde, minkä luona ihmiset on vuosisatojen aikana parantunut, on juonut sitä vettä. Siinä oli hyvin voimakas energia, joka laskeutuu niin kuin ylhäältä alaspäin. Eli se energia tulee jonkun korkeamman portaalin kautta. Että en yhtään ihmettele, vaikka siinä olisi ihmiset tai on ihmiset parantunut, kokenut parantumisia. Et ne oli semmosia tuntemuksia. Tietenkin aika vaikea aina keskittyä, kun on paljon ihmisiä ympärillä ja tulee sitten häiriötä ja joutuu siirtymään eteenpäin, vaikka joku juttu on vähän kesken. Mutta ihan varmasti tarkoituksella tämäkin on rakennettu semmoiseen pyhään paikkaan. Ja niin kuin silloin joitain päiviä sitten sanottiin, niin leilinjat saattaa olla 3-6 kilometriä leveitä, eli tämä osuu siihen leilinjalle koko tämä Glastonburyn alue tai kaupunkikylä, mikä tämä nyt sitten on. Et ymmärrän hyvin, että tänne edelleenkin pyhiin vaelletaan. Täällä on voimakas energia. Ne, jotka on vihkiytynyt energioihin ja korkeampiin rituaaleihin, niin on varmasti osannut oikealla tavalla ylläpitää tämän paikan energiaa ja käyttää niin kuin laajemminkin hyödyksi niin kuin näitä energioita ja tätä ideaa, miksi tämä on rakennettu tämä paikka. Ja vahvistuu edelleen se ajatus, että sitten vaan jossain vaiheessa se alkuperäinen informaatio on kadonnut koko tästä paikasta. Ja sitten on sekoittunut semmoiset pakanalliset riitit, jos niin voi sanoa, että on yhdistetty vähän sitä ja tätä siihen alkuperäiseen. Koska ei ole enää ollut niitä, jotka olisi kantanut sitä syvintä, pyhintä tietoa tämän paikan niin kuin tarkoituksesta ja mitä energioita täällä on ylläpidetty. Me ollaan edetty nyt King Arthurin hauta. Mikä tää on, kammio? Mikä tää on? Tombin kohdalle. Ja joku tultiin tästä portista sisälle tai tästä kaaresta sisälle, niin tuntui voimakas energia. Me kummatkin tunnistettiin se energia hyvin vahvana. Ja tälläkin hetkellä mulla on vähän vaikeuksia sen takia, että se energia on niin voimakas, että se vie mukanaan. Ja mä tunnistan tietyistä merkeistä, miten tämä energia tässä kulkee. Että tässä on ollut ainakin, ja on ehkä mahdollisuus vieläkin, on siirtymä toiseen todellisuuteen. Eli tää on jännä yhteensattuma. Eli voimakkaat legendat, pyhät, korkeat tähtitietoisuudet, jotka tuli maan päälle, otti välillä maan päällä kehollisen muodon, niin
jätti jälkeensä toisenlaisen todellisuuden, johon pystyy kytkeytymään, johon voi periaatteessa siirtyä. Ja mulla on vaikeaa keskittyä tällä hetkellä nyt tähän puhumiseen, koska se energia on niin voimakas. Vastaavanlaisen energian me ollaan törmätty siihen Ahvenanmaalla muutamassa paikassa, missä oli viikinkien hautoja ja viikinkien niinku todellisuus läsnä tässä samassa tilassa. Tässä oli taas kirkko, joka on kiinni. Ja tässä oli yksi kirkko, joka piti kytkeä, mutta kuten näkyy, niin sekään ei ole auki, se on remontissa. Tässä nyt oli yksi kirkko taas, mutta sekin on kiinni. Tässäkin oli yksi kirkko. Joka on kiinni. Oikea kirkko on löytynyt. Me oltiin väärällä puolella Glastonburin kaupunkia ja etittiin vääristä kirkoista. Ja tää pitää nyt pyhä. Totta kai tämäkin oli loppujen lopuksi kiinni. Tämän näköinen. Mutta kytketään se täältä ulkopuolelle. Tääkin piti kytkeä tämmönen pieni Maria Magdalena kappeli. Mutta sekin oli kiinni, että kytketään se täältä ulkopuolelle.